Tervetuloa tähän Hinaton kylän yhteiseen kutsujuhlaan. Kyläläiset varmaan minut tunnettekin. Minä olen opettaja Maria Kustonen ja kolmannen luokan oppilaan. Ja tyttäreni Päivi ovat nyt sitten koko syksyn harjoitelleen ohjelmaa tähän juhlaan. Joten eiköhän aloiteta. Ensimmäisenä meille tulee esittämään siskokset Aili ja Pirjo sekä tyttäreni Päivi. Mika Valtarin tunnon vaatimaton joutuna. Thank you.
joissa esiintyy Timo, Matti, Timo Turpa, Matti ja Annu sekä Tonttu, Kaili, Tiina ja Pirro. Olkaa hyvä. Hyvää iltaa, hyvää iltaa, pienet tontutte. Olemme tulleet kysymään, kaikki teekö kanssamme. Kukin pieni tonttu saa nyt meitä tanssittaa. Missä ne on? Otetaan vielä uudestaan. Tuokaa nyt siihen muodostelmaan. Sinne. Ja sitten tonttu tulee tämän vastapäätä. Ja rohkeasti. Tänne, tälle puolelle. Hyvää iltaa, hyvää iltaa, pienet tontutte. Olemme tulleet kysymään. Leikittekö kanssamme, kukin pieni tonttu saa nyt meitä tanssittaa. Kiitos ei juhuinka tanssi, uskallammekaan. Juhlapuku puuttu meiltä, tonttu silta kokonaan. Ne vain punalakkiset ja harmatakkiset. Mitä siitä? Tervetulleet, meidän suojaan. Kuut lupas kurjansa, valaistuksen voimaan. Koivuista jo herkyen, sois hävellintujen. Tottu kulta, kätes anna, leki alkakoon. Kiitos sulle. Naiset, kyllä siihen vastaan. Saadaan laikeleja, on reilu tanssitää. Yli tiityn, tuoksu haisen, ihmi tiitäös. Mulla sädes ja kevyemmin liitäös. Valaisevat kauniisti ympärillä lapsuva.
Mikä kili se? Tiedättekö mikä se on? No niin. Upliku. Mitä meidän pitäisi tehdä? Joulupukki tänne tuli. Hyvä. No niin. Joulupukki, joulupukki, valko partaa vanha ukki. Keikka tankan, paina selkä, jäätpä tänne emme pelkää. Oota meille vanha tuttu, kuukalakin karva nuttu. Tää on myöskin kilpikanse, kilta silmät silmohanse. Haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulua.